Mikä vittu sun hiuksia vaivaa? Tarpeeksi on Kiukus. piiloon. Ai että. Oho! Vittu et sä laittaisit kyllä maankäteen. Ei ollut oven Hei, koska meidän kaikki noi... Tuuppa pois sieltä. Miten? Joo niin, voit sä tulla auttaa. Olin suihkuu. Missä sä nyt sit oot? Me ollaan Jannenkaan molemmat tässä etuoven. Mikä vittu toi ääni on? Se on klipannut tän. Mitä tapahtuu? Mä uskallan liikkua. Hui saatana. Just kärkäs kiitty ihan vitun nopeasti. Mhm. Mä oon aika varma, että se on poltergeist. Tekeekö sullekin silleen, että kun sä meet tähän, niin kaikki menee mustaksi? Tai ulkopuolelle? Mihin? Eli ei vissiin. Ei. Juu. Eiks poltergeist kans kiihy? Onks vissiin jumis? Aha. Mutta mulla ei oo kamera. Mitä sä oot? Kuolen. I might die. Okei. Mä oon ihan vitun siinä. Mitä? Mä vaan pääsen tosta niinku puoliksi tuolla seinän sisään. Miksi vitus tää lepattaa tää? Ah. Oi! Hei. Ois hulvatonta, kun se spawnaisi ilman, kun mä menen sisään, se ois deuken. Jep. Kato. Mitä vittua? Oli se aika vitun nopea. Oho. Kuoltiin molemmat, mitä vittua?